yhdessä. Meidän on hyvä edelleen tiivistää katsontoa naisten kokemuksiin suomalaisessa politiikassa. Ja minulla on suuri henkilökohtainen ilo saada nyt puhujiksi kaksi sellaista omalla urallaan uniikkia suomalaista naista, joiden kanssa olen myös itse saanut olla hyvin läheisissä tekemisissä työuran aikana. Presidentti Tarja Halonen, olkaa hyvä. Joo, tulee vähän sellainen äidillinen tunne, vaikka ei toi Paula enää ketään äitiä tarvitakaan. Se oli joskus maailmassa, niin oli vähän sellainen mentori siinä alkuvaiheessa. Mutta arvoisat naiset ja hyvät miehet, minulla on rinnassa tämä Minna Sillanpää seuran mitali. Se on nimeltään vielä yleinen urhollisuusmitali. Ja kyllä minä uskon, että täällä olevat kaikki naisministerit ja muut naiset, ja kyllä te suomalaiset miehetkin, kun te meidän kanssa olette pärjänneet, niin kyllä te olette yleisen urhollisuusmitalin arvoisia. Siitä kun tuo Minna Sillanpää tuli ministeriksi vuonna 1926 Väinö Tannerin hallitukseen, niin sitten menikin sitten melkoinen tovi ennen kuin tuli seuraava naisministeri, joka oli SKD:n Hertta Kuusinen vuonna 1948, siis toisen maailmansodan jälkeen reippaasti. Ja sitten Tyyne Leivo-Larsson, josta tuli sosiaaliministeri vuonna 1948 myöskin. Ja sitten tämä tahtoi mennä koko ajan niin, että niitä naisia oli niin kuin vain yksi tai kaksi. Mutta sitten alkoi maailma muuttua ja sitten meitä tuli monta. Ja sitten meistä tietysti kerrottiin kaikkia stereotypioita, muun muassa siitä, että eihän naiset voi tulla keskenään toimeen. Akaat aina riittelee. Ja sitten tuo Helena Pesola, joka istuu tuolla toisen rivin toisessa päässä, niin meistä tuli yhtä aikaa sitten ministereitä, sosiaali- ja terveysministeri, ja me päätimme, että ei ainakaan valtiovarainministeri läsnä ollessa koskaan olla eri mieltä. Ja sitten Erkki Liikanen tunnettuna, että savolaishumoristina sanoi, että on se kyllä kauhea, kun ne akaat aina riitelee, mutta kyllä se on kuulkaa vielä kamalampaa, kun ne ei riitele. Ja kyllä sitten vähitellen opittiin siihen, että jos naisilla oli erilaisia mielipiteitä, niin se oli ihan yhtä luonnollista kuin sekin, että miehillä on erilaisia mielipiteitä. Olen itse pitänyt tapanani sanoa, kun jota kysytään, että onko naisjohtajat erilaisia kuin miehet, niin sanon, että kyllä ne saattaa olla tietysti historiallisesta tilanteesta riippuen, mutta en suostu sanomaan mitään yleistä, kun niitä naisjohtajia, siis presidenttiä olisi on kyseessä, niin on vielä sen verran vähän. Mutta olen valmis palaamaan kysymykseen, kun niitä on tieteellisesti riittävä määrä otanta. Sitten toinen asia, jonka mä haluan tuoda esille tästä, on se, että on paljon sellaisia asioita, joista ei itse asiassa kehdata puhua, vaikka ne on olemassa. Ja yksi tällainen on väkivalta, läheisväkivalta. Ja kun mä olin aikanaan sosiaaliministeri, niin Suomi oli sitten vastikään allekirjoittanut tämän kaikki naisten syrjinnän poistamista koskevan yleissopimuksen, joka on tehty siis jo 79, mutta kun se pitää sitten soveltaa lainsäädäntöön, niin se tuli meillä vasta Suomen osalta voimaan 4.10.1986. Me mietimme kovasti, että uskaltaako sinne piiniin ottaa tämmöisen asian, kun me oltiin silloinkin aika niin kuin hyvillä paikoilla tilastoissa. Ja sitten käytiin virkamiesten kanssa keskustelua ja vähän ministerikollegoiden kanssa. Ja sitten lopulta uskallettiin ottaa silloin kukin nimikkeellä perheväkivalta. Ja muistan aina sanon sen ihan nimeltäkin nyt täällä Suomessa, niin silloinen Kiinan vastaava ministerin tuli sanomaan, kun mä puhuin siitä, että tämä on iso ongelma. Ja hän sanoi, että voi, kun teillä on asiat huonosti. Sitten mä koitin yhdistäytyä ja sanoin, että kyllä se on muuallakin, me ollaan vaan päätetty opettaa se. Ja tiedä tänä päivänäkin, niin naisilla näyttää olevan monessa maassa se ongelma, että he eivät uskalla pilata maansa nimeä kertomalla oman maansa epäkohdista. No siihen on tietysti kaksi vastausta. Sitä pitää tehdä yleinen tapa, uskaltaa puhua maan hyvistä puolista ja huonoista puolista. Kaikkihan me mieluummin puhumme siitä, kuinka hieno maa Suomi on, mutta että me uskallamme sanoa, että meilläkin on vielä paljon tehtävää ja sitten kerrotaan epäkohdista. Se toisaalta tekee yhteistyön kansainvälisesti paljon helpommaksi, kun kerrotaan, että kukaan meistä ei ole virheetön tai ei nyt ainakaan ihan. Ja tämän vuoksi niin minusta tuntuu, että MeToo-kampanja on ollut erittäin hyvä herätys läntiselle Euroopalle, joka ei varmasti ole mitenkään maailmanlaajuisesti huonoin alue naisille,
mutta että me voimme sanoa, että on asioita, joita on vain hiljaa siedetty. Ja sen vuoksi niin minä uskon, että tulevaisuudessa Suomi tulee olemaan aktiivinen sekä oman maansa parantaja että myöskin kansainvälisissä yhteyksissä naisia koskevan tasa-arvon edistäjä. Mutta myöskin sitten semmoinen, kun minä sanoin, että miehetkin kaipaa tämmöisen yleisen urhollisuusmitalin, niin sanoin sitä vaan lyhyesti, että me olemme myöskin kohdanneet monia sellaisia asioita, joita muualla ei ole vielä käsissä. Me esimerkiksi olemme joutuneet ratkaisemaan sen, että kun naiset käyvät ansiotyössä perheen ulkopuolella, niin miten sitten hoivatyöt järjestetään. Ja me olemme sen lisäksi, että niitä pitäisi perheessä jakaa tasaisemmin, niin löytäneet sitten yhteiskunnan tällaiseksi hyväksi ystäväksi. Minulla on tapana ollut sanoa, lainaten Marilyn Monroen sanontaa, kun hän sanoi, että diamonds are the best friend of the girl. Minä sanoin, että se johtuu vain siitä, että hän ei tuntunut pohjoismaista hyvinvointiyhteiskuntaa. Taloudellinen tasa-arvo on erittäin hieno asia, talouden turvallisuus, mutta kyllä palvelutkin merkkaavat. Ja tässä mielessä niin mä uskoisin, että meidän viimeaikainen huomio on kiintynyt poikien osaamiseen koulussa. Ja uskallan nyt sanoa, ja vaikka sitten kahvikeskusteluja varten jatkettavaksi, niin minulla niin alkoi niin paljon harmittamaan siihen, että kukaan ei huomannut kehua tyttöjä, että mä sitten twiittasin, että kiitetään nyt toki tyttöjä, että ne on pärjänneet hyvin ja kannustetaan poikia. Meidän on usein vaikea kiittää, kun jostain on kyse. Se on vähän sellainen suomalainen, että en mä, jos tee se naapuri kiitä. Mutta sitten toinen asia on se, että me voimme myöskin huomata, että poikien kasvatuksessakin saattaa olla sellaisia seikkoja, jotka huonosti sopivat nykyiseen aina vaan tiivimpään ihmisyhteisöön. Ne eivät enää asu siellä Jukolassa metsien takana, vaan heidän pitää tottua tulemaan Toukolan veljesten kanssa, poikien kanssa toimeen. Ja näin olen myöskin sanoa, että sun pitää pärjätä. Sä oot yhtä fiksu kuin siskos, mutta sun pitää lukea enemmän. Et totta kai koulutusjärjestelmässäkin voi olla sukupuolta suosivia asioita, mutta en uskoisi, että niitä on esimerkiksi Iranissa tai joissain muissa tämmöisissä maissa, joissa kuitenkin tytöt pärjää paremmin kuin pojat. Vaan kysymys on motivaatiosta, siitä, että uskotaan, että koulutuksessa pärjätään ja sillä päästään eteenpäin. Ja voi olla, että me emme ole tarpeeksi sitä sitten kaikkien pienten poikien, ehkä vähän isompienkään kohdalla sanoa, että sun pitää tehdä töitä sen eteen. Ja sen vuoksi mä toivon, että me muistetaan, että kaikki tytöt ei ole samanlaisia, kaikki pojat ei ole samanlaisia, mutta me voidaan kannustaa heitä yksilöllisesti, mutta myöskin huomata sitten se, että elämä on kuitenkin kaiken kaikkiaan siskot ja vähän veljetkin. Eikö se ole aika ihanaa ja ainutkertaista? Kiitoksia yhteistyöstä. Kiitoksia, presidentti. Ja sitten oma uraani naisministerinä alkoi keväällä 2003, kun yksi lasikatto murrettiin ja Anneli Jäätteenmäki tuli pääministeriksi vaalien kautta. Ja Anneli sanoi minulle hallitusneuvottelun loppupuolella, että Paula-Kaisa, ymmärrät, että sä olet sitten mukana. Ja siitä muuttui minun elämäni aika paljon. Anneli, lämpimästi tervetuloa. Rouva presidentti, arvoisa pääministeri, hyvät siskot ja veljet. Kiitokset kutsusta. Upeaa, että itsenäisyyden juhlavuonna meitä naisministereitä muistetaan. Tuosta iloisesta ja kovasta puheesorinasta varmaan huomasi, että me kaikki otimme kutsun ilolla vastaan ja on mukava tavata pitkästä aikaa kollegoita ja sitten aivan sellaisia uusia tuttavuuksia nyt myös. Ja on mukava olla täällä Smolnassa pitkästä aikaa. Täällä on tapahtunut kaikenlaista. Ja ihan pienenä muistutuksena voisi sanoa, että meidät entiset naisministerit, meidäthän voi kutsua tänne Smolnaan. Entisille miesministereille tämä tila lienee liian pieni. No, tasa-arvoa
pidetään joskus vähän itsestään selvänä. Mä haluaisin muistuttaa, että jokaisen tasa-arvoteon takana siinä on ollut kova taistelu. Ja silloin aikoinaan, kun naiset saivat ja miehet saivat itsenäisyyden, äänioikeuden ja oikeuden asettua ehdokkaaksi, niin olen vasta nyt itse asiassa ymmärtänyt, että miten se on ollutkaan mahdollista, että aikana, jolloin Suomi kuului Venäjään, oli sen osa, niin naiset ja miehet saivat äänioikeuden. Eivät ne saaneet Venäjällä, eivätkä missään muussa Venäjän alueella. Että kyllä suomalaiset osasivat silloin hyvin hoitaa asiat. Mutta hyvät ystävät, ei se ollut aivan itsestään selvää kuitenkaan. Se äänioikeuden saaminen oli yksimielinen ja siitä ei juuri keskusteltu. Mutta se, voivatko naiset asettua ehdolle vaaleissa, se olikin jo suurempi juttu. Ja komiteassa tästä asiasta keskusteltiin ja väiteltiin. Ja katsoin, että komitean puheenjohtaja Hermansson, hänhän vastusti tätä, että naisille annetaan oikeus olla ehdolla tai ehdolla virkoihin ja siis vaaleissa. Ja mä otan suoran lainauksen täältä. Eli hän ei siis kannattanut sitä, mitä enemmistö kannatti. Että nainen, niin kuin hänen olemuksensakin osoittaa, ei ole luotu ottamaan tehokasta osaa valtiolliseen elämään, valtiollisen elämän eri osa-alueilla. Eli hänellä ei ole sitä riittävää arvovaltaa. Toinen syy, miksi naisia ei olisi voinut asettaa ehdokkaiksi, oli se, että Hermanssonin mielestä levottomina aikoina naiset asettuvat ääripuolueiden taakse ja äärikantojen taakse, ja tätä pitäisi välttää. Mutta hyvät ystävät, se, että silloin 1900-luvun alussa on ajateltu niin, että naisilla ei ole arvovaltaa tai he menevät tänne äärisuuntien taakse, niin itse asiassa voisin ottaa esimerkin omalta oikeusministerikaudeltani, kun silloin oli käsittelyssä tasa-arvolaki. Elisa Petreenkin muistaa sen oikein hyvin, kun oli ministerinä silloin. Ja siinähän lähdettiin siitä, että kunnallisiin toimielimiin pitää asettaa vähintään 40% sekä naisia että miehiä. Ja tämähän olikin aika vaikea asia. Ja oikeusministeriöönkin alkoi tulla puheluja, että heidän kunnassa ei ole riittävästi naisia. Ja minun piti ottaa oikein kunnalliskalenteri esiin ja sanoa, että ahaa, että täällä on 3500 naista ja 3200 naista miestä, eiköhän siitä nyt sitten löydy ne luottamushenkilöt näihin paikkoihin. Eli luulen, että tänäkin päivänä on vielä asioita, joissa täytyy tehdä työtä. Mutta toivon, että ja uskon, että me, jotka olemme saaneet toimia Suomen ministereinä palvella itsenäistä Suomea, olisimme olleet hyvänä esimerkkinä myös nuoremmille niin, että nuoret olisivat kiinnostuneita politiikasta, äänestäisivät ja asettuisivat sitä kautta ehdolle ja hoitaisivat meidän yhteisiä asioita. Täällä tuli niin kuin tämmöinen viesti, että joidenkin lapset tai sukulaiset eivät halua asettua ehdolle, kun nykymaailmassa on tämä some ja someaikakausi. Se on niin kovaa ja allekirjoitan sen. Mutta siitä huolimatta luulen, että uskallan sanoa kaikkien meidän puolesta sen, että vaikka me itse kukin ministereinä, ihan kaikki, olemme varmasti käyneet isompien tai pienempien linkojen ja mankeleiden läpi, niin uskon, että kaikesta huolimatta päällimmäisenä meillä on kuitenkin kiitollisuus siitä, että me olemme saaneet tehdä työtä ihmisten hyvinvoinnin, miesten ja naisten eteen itsenäisen Suomen puolesta. Kiitokset teille kaikille.
tehdään työtä edelleen. Tasa-arvoa ei ole vielä täydellisesti saavutettu. Kiitos.